Moikka taas! Tänä päivänä olen jälleen kerran uusi temppu ja eiköhän oltava saman tien. Minulla on tässä ihan tavallinen lipas. Ei ole mitään ihmeellistä. Ihanan reikä, mistä voi laittaa kolikon. Ja tähän temppuun tarvitaan 2 ihan tavallista kolikkoa. Ensimmäinen ja laitetaan se tonne. Noin. Ja se on mystisesti kadonnut. Laitetaan toinen 5 senttinen sinne. Noin. Ja sekin on kadonnut. Kommentoikaa alas mitä piditte, tilatkaa ja tykätkää. Se on moi!